Täällä mun kotona oli yksi viikonloppu jatkot, jolla leikattiin mun kaverin Antin hiukset. Ne on mulla täällä muovikassissa ja nyt mä ajattelin myydä ne. Kaikki ne, jotka on joskus kattonut Mad Ventures'ia, tietää hyvin, että ne siinä sarjan alussa niin ompelee tänne käsivarteen sellaiset niinku timantit. Sitä varten, että jos ne ryöstetään ja kaikki menee ihan päin vittua, niin sitten ne voi niinku kaivaa ne veitsellä esiin ne timantit sieltä ja sitten tavallaan selvitä mistä tahansa tilanteesta, minkä elämä sitten eteen vaan heittääkään. Mulle on väitetty näistä mun hiuksista samaa asiaa. Jos kaikki muu menee ja alastomalliksikaan ei pääse, niin sitten mä voin myydä mun hiukset ja jotenkin selviytyä laskuista tai maksamaan sille kidnappaajalle tai jotain tällaista. Ja sen takia mä aionkin nyt selvittää, että voiko näitä hiuksia myydä. Ja jos voi, niin minne? Kuinka paljon niistä saa? Ja voitko säkin ruveta tällaiseksi yksityissijoittajaksi? Laittaa Henrikistä soimaan ja antaa rahaa vaan valuossa tilille. Terve, mulla olisi tässä hiuksia myynnissä. Ostatteko te hiuksia? Mitä hiuksia? No, mä voin näyttää. Nämä on tällaisia... Nämä on tällaisia tummia hiuksia, jotka kuului aikaisemmin rocktähti Antti Vuorenmaalle. Ei osteta. Eikö? Tiedätkö, missä ostettaisiin? En muista, missä ostetaan. No, voitaisiin kysyä Kuokkaselta. Ne tekee perukkeja, että ehkä semmosessa saattaisi pystyä käyttämään tai viiksissä. Okei. Okay. Mutta hiuksia niistä ei kyllä ole. Vesiperä. Morjens, ootte sitten auki. Ostatteko te hiuksia? Mitä? Ostatteko te hiuksia? Ennäkin, muu tulee ihan olostaa. Numero 6, Heili. Totta, niitä on jotain, Google. Tämmöset isot kampaa, Q-Heili varmaan. Okei. Vai että Q-Hair? No, seuraavana päivänä mä menin sitten Q-Hairiin ja pariin muuhun ison ketjukampaamoon. Mutta joka paikasta tuli sama vastaus. Lopulta jäljellä oli vaan perukkiliike Kuokkanen. Viimeinen mahdollisuus. Jos ne ei osta näitä, niin sit mä heitän ne roskiin. Mä tulisin myymään sulle hiuksia. Ostatteko te hiuksia? Ei valitettavasti osteta, jos ne on sun omia hiuksia. Ei, ne on mun kaverin hiuksia. Okei. Okay. Joo, en valitettavasti osteta, kun me ei oikein voida tehdä niillä tavallaan mitään. Niin. Sori Antti, sun hiukset menee nyt roskiin. Mut sitten tuli vielä yksi idea. Tässä tupakkaa polttaessa, niin mähän tajusin, että joillahan on syöpä. Ja ne hoidot saa hiukset lähtemään. Varmaan voi lahjoittaa. Kuule, tässä Juuso Pikkarainen, ja mulla olisi hiuksia teille. Kuulun tällaiselle kaverille Antti Vuorenmaalle. Mitähän siitä olisi, kuukaus? Joo, ei ne kyllä, joo. No mut kiitos nyt kuitenkin. Toivottavasti joku muu lahjoittaa. Yes, ciao. No ei ne kelpaa. Haluatteko te ostaa hiuksia? No okei, päin vittua meni. Yksi, voiko hiuksia myydä? No voi, mutta ei vittu millään. Kaksi, minne hiuksia voi myydä? Kolme, kuinka paljon niistä saa? Ja neljä. Voimmeko me kaikki ruveta piensijoittajiksi ja nostaa voittoa meidän elimistöstämme? No, hiuksista voiton nostaminen Suomessa on hankalaa, mutta mä päätin olla kunnon journalisti ja löytää jonkinlaisen sijoitusjutun tähän loppuun. Ja niinpä mä menin tänne dark webiin ja selvitin vähän sieltä, että paljon tämmöisillä laittomilla sisäelinmarkkinoilla tai kehonosamarkkinoilla oikein saa näistä eri kehon osista. Tulokset on aika jänniä. Sellainen tuuma kertaa tuuma kohta ihoa niin maksaa noin 10 euroa. Vatsalaukku siitä saisi 500 euroa ja silmämunasta saisi 1500 euroa. Että päättäkää itse. Ja mä lupaan, ensi kerralla on jotain paljon jännempää. Siihen saakka, ciao!